Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen kerran Scandinavian Hunks-podcastiin. Tänään mulla on vieraana Riku Salminen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukavaa, että oot päässyt paikalle. Kyllä, kiva nähdä äijää pitkästä aikaa. Samoin, nyt on tullut vähän vähemmän nähtyä, niin kiva, että nähdään sitten näissä merkeissä. Miten se on äijällä viime aikoina hommat mennyt? Ihan perusarkirutiinit vai? No oikeastaan ihan perusarkirutiinit, mutta sitten on se tietyllä tavalla vaikuttanut, että kun kaikki paikat on oikeastaan kiinni ja semmoista, että on aika paljon enemmän tullut niin kuin luonnonläheisyydessä oltua ja sitten käyttyä koirien kanssa lenkillä ja nähty semmoisia paikkoja nyt, missä ei välttämättä olisi tullut käytyä ihan muuten. Ja sitten ihan tullut reenailtua salilla vähän vähemmän, mutta silleen kuitenkin, että yritän pitää itsensä jossain kunnossa. Joo, ja tukkakin on mintissä ja kaikki näyttää päälle päin kyllä, että mikään ei ole muuttunut. Kyllä, niin kyllä, ainakin koitetaan. Sähän oot, Riku, aika pitkään ollut mukana tässä Hunks-ryhmässä, niin kertoisitko, että miten sä aikanaan päädyit ryhmään ja kauan sä oot nyt ollut mukana sitten kaiken kaikkiaan? Joo, eli vähän aikaa sitten tuli 10 vuotta täyteen. Ja se lähti ihan semmoisesta jutusta, että mä olin aikoinaan laivakeikalla. Tai siis en ollut laivakeikalla itse esiintymässä, vaan mä olin siellä. Ja sitten mä olin katsomassa kaikki esiintyjiä ja sitten yhtäkkiä sieltä bongahti lavalle Scandinavian Hunksit. Sitten mä katsoin, että aika kivan näköistä touhuu ja yleisö oli ihan hurmioissaan ja näytti niin kuin, että kunditkin viihtyi siellä lavalla ja oli hyvä meininki. Ja sitten siinä oli semmoinen juttu, että mä niin kuin tunsin ton Nikita entuudestaan siinä ja sitten mä kävin, kun oli ollut Hanksella ollut keikka, menin sitten juttelemaan Nikitan kanssa ja sanoin, että tosi kivan näköistä hommaa, että onko täällä joskus niin kuin tulossa joku haku tai olisiko mahdollisuus niin kuin laittaa jonnekin viestiä, että olisi kiinnostunut itsekin niin kuin kokeilemaan, jos rahkeet riittäisi vaikka niin päästä mukaan ryhmään. Ja sitten Nikita sanoi, että ollaan just niin kuin oikeastaan hakemassa porukkaa, että ota hänen yhteyttä sitten myöhemmin. Sitten mä otin yhteyttä sen jälkeen ja sitten soiteltiin siinä ja sitten alkoi reenit pyöriä ja pääsi siihen reenirinkiin. Ja siitä sitten meitä oli 6 kaveria reeniringissä noin pari kuukautta ja pari kuukauden päästä ilmoitettiin, että 3 sai paikan. Ja sitten oli yksi niistä ja pääsi ryhmään. Että oliko sulla aiempaa kokemusta sitten showbisneksestä niin sanotusti tai esiintymisestä siinä vaiheessa? No kyllä mä luulen, että mä oon joskus baaritanssilattia koittanut jorata, mutta ei mitään niin kuin vakavempaa. Että ainoastaan siinä määrin. Että joskus siellä muutama drinkin jälkeen koittanut ehkä tanssahdella, mutta siihen se on jäänyt. Eli niin kuin esiintyminen oli suht uusi juttu sulle kuitenkin siinä vaiheessa? Joo, ei ollut mitään kokemusta siitä. Että no se varmaan niin kuin tuntui alussa aika niin kuin jännittävältä, tai vois olettaa näin ainakin. Että olihan se, että kyllä siinä oli niin kuin ihan oikeastaan ensimmäinen keikka, kun oli, niin sen keikan jälkeen, kun siinä oli niin semmoisen sideline vyöryssä, niin ei edes muista hirveästi sit keikasta, että se niin kuin meni vaan, mutta kyllä se sitten jälkikäteen, kun katsottiin videolta, niin olihan se ehkä muutamia kohtia, mitä olisi voinut tehdä toisella lailla. No sitten sen jälkeenhän niitä on sitten mennyt niin sanotusti useampikin, että oot kyllä. Tehnyt todella paljon keikkaa tässä 10 vuoteen ja mahtuu erittäin paljon. Nythän voidaan käyttää jo termiä konkari. No niinhän se on. Että kaiken nähnyt mies. Että ei ole siinä vaiheessa, kun ryhmää lähti, että tulee vielä semmoista termiä ehkä käytettyä kuin konkari, mutta tässä vaiheessa on ihan paikallaan. Kyllä, ehdottomasti. Mites tämmönen niin kuin tanssiharjoittelu sitten, alkuun piti reenata koreografiaa ja esiintymistä, ehkä jopa hymyilemistä, ainakin omalla kohdalla oli silleen, että piti vähän niin kuin se hymyileminenkin opettaa, joo, kun tulin portsarimaailmasta tähän. Kyllä, kyllä. Oliko se haastavaa tämmöiselle judokalle? No siis kyllä se oli oikeasti, niin kuin, että se oli paljon haastavaa, mitä sen niin kuin odottaisi olevan, että sun pitää niin kuin ison yleisön edessä hymyillä ja sitten sun pitää niin kuin vielä tehdä liikkeet oikein ja pysyä tanssin tahdissa, niin kyllä se oli haastavaa. Ja sitten itsellä, kun oli se judotausta tosiaan siinä alla, niin oli tottunut aina olemaan niin kuin kädet silleen valmiina ottaa vastustajasta kiinni ja heittää se tatamiin. Ja sitten vähän niin kuin päkiöillään, niin se ei taas sitten sovi tuon tanssimisen kanssa ihan yksi yhteen. Niin siinä oli kyllä aika paljon, niin kuin, että ne sai pois. Että että se ei ihan hetkessä lähtenyt. Että siinä oli oma aikansa, että sai ne pois siitä, että judotausta lähti sieltä pois ja alkoi vähän niin kuin tanssia tulee enemmän. Joo, kyllä se joutuu hienosäätämään aika paljon, että semmoista niin kuin aggressiivisuutta muuttaa semmoiseksi lempeydeksi. Niin, joo, joo. Kyllä siinä on jonkinlainen urakka. Muistatko sä tarkalleen, että kauan sun piti treenata esimerkiksi ennen kuin pääsit sitten ekaa kertaa yleisö eteen näyttämään niitä opittuja taitoja?
No kun nyt mä aloin miettiä sitä, niin se oli todennäköisesti silleen, että olisiko se ollut noin 4 kuukautta. Sitten pääsi ensimmäiselle keikalle ja tosiaan sitä ennenhän meillä oli, niin oli tosi intensiivistä reeniharjoittelua, että oli aamutreenit, sitten käytiin vähän välissä kotona syömässä ja mitä nyt lepäilemässä ja tolleen. Ja sitten oli iltatreenit taas sen jälkeen, että oli 2 treenit päivässä ja voi olla, että treenit kesti 3 tuntia aina kerrallaan. Ja sitä sitten jatkui semmoinen 2 kuukautta, niin se oli tosi intensiivistä treeniharjoittelu. Eli että kyllä siinä joutui tosi paljon treenaamaan, että oli valmis sinne lavalle. Joo. Tuossa hieman jo mainittiinkin tuosta judo-taustasta, eli kyllä. Sulla on judosta löytyy myöskin aika pitkä tausta tai tämmöinen käsitys mulla on, niin kertoisit sä vähän tästä sun judo-ajasta, että kauan tuli treenattua ja kilpailtua judon parissa ja minkälaisia merittejä sieltä puolelta löytyy? Joo, eli se lähti kaikki siitä liikkeelle, kun mä olin 5-vuotias, mä näin TV:ssä, niin kuin että sieltä tuli jostain MTV3 uutisista varmaan tuli jotain judoa, jostain kilpailuista, sitten mä sanoin isälle kotona, että mä haluan tonne mennä ja sitten mä vissiin hakkasin, aina semmoinen päättäväinen luonne ollaan tuommoinen, hakkasin päätä niin kovaa seinää, että se vei mut sinne judoa kokeilemaan ja sitten se vei mut sinne judoa kokeilemaan ja tosiaan 5-vuotiaana se alkoi ja sitä jatkui sitten 15 vuotta, että 15 vuotta tuli niin kuin vedetty melkein niin kuin 100 lasissa koko ajan ja et siihen mahtuu sitten siihen mahtuu paljon kilpailemista, harjoitusleirejä eri puolilla maailmaa ja tosiaan niistä kilpailuista varmaan parhaimmaksi saavutuksiksi jäi nuorten tai parikertainen nuorten Suomen mestaruus ja sitten Pohjoismaiden mestaruus ja sitten mä katsoin tästä judopassista just niin oli sanottu judootteluja yli 500, että kyllä sitä on tullut oteltua et ympäri maailmaa. Oliko tuommoinen niin kuin urheilija-elämä silloin nuorena, vaatiko se tietynlaisia uhrauksia, että ei siinä missä vaikka muut nuoret kundit saattoi vähän viikonloppuisin ottaa iisisti ja ehkä vetää jossain jotain pussikaljaa, niin oliko sulla tosi semmoinen niin kuin urheilija-elämä, että piti syödä tarkasti jo silloin ja niin kuin olla juhlimatta muiden teineen tavalla, että oliko sun elämä erilaista sit kuin vaikka sun monilla kavereilla, jotka ei treenannut esimerkiksi jotain kamppailua tai muuta? Se oli oikeastaan täysin erilaista, niin kuin, että siihen ei kuulu millään tavalla semmoista niin kuin juhlimista ja viikonloppuisin kavereiden kanssa hengailu. Että se oli aina treeniä vaan, treenattiin viikot ja sitten niin viikonloput käytiin kilpailusta harjoitusleireille. Et siinä ei niin harvemmin jäikään kavereille aikaa, että näki sitten koulussa niitä kavereita ja tälleen, mutta ei ollut mitään, niin kuin, ei kuulu millään tavalla niin kuin juhlimista tai tämmöistä. Että se oli ihan poissuljettua sen takia, koska itse tiedosti se, että haluaa pärjätä tulevaisuudessa kilpailussa, niin se oli hinta sitten siitä. Joo, se on kyllä varmasti niin kuin jeesannut sua tuossa Hanks-hommassakin, että kun on tottunut semmoiseen kurinalaiseen elämään, niin se on varmasti ollut helppo sitten yhdistää kyllä tähän Hanks-hommaan, että tavallaan tietää, mitä joku juttu vaatii, että pitää treenata ja pitää olla rutiinit ja näin, että löytyy semmoinen hyvä taito siihen sitten valmiiksi. Joo, että se, mä uskon, että se on niin kuin just tähän vaikuttanut niin tosi myönteisesti ja sitten niin kuin kaikilla elämän osa-alueilla on huomannut, että siitä on niin kuin ollut hyötyä, että on ollut semmoinen päättäväisyys tullut siitä judosta. Joo. Että kyllä se on ollut hyvä. Mites jos mietitään tätä Hanks-hommaa, niin mikä on sun mielestä parasta Hanks-tanssijana olemisessa sun mielestä? Kun tässä on niin moni eri juttuja, että mä en varmasti pysty yhtäkään niin kuin asia sanoa, mikä on paras. Mutta niinku parhaita asioita, mitä on, niin on ainakin se, niinku, että meillä on niin hyvä ryhmähenki tässä. Ja niinku, että kaikki on tässä niinku parhaat kavereet oikeastaan keskenään. Ja lähdetään vähän niinku ehkä jossain, lähtisi pelimatkoille, niin me lähdetään kavereiden kanssa keikoille. Ja siellä on hyvä yhteishenki. Ja hoidetaan siellä hommat hyvin. Ja sitten, mikä tässä on muutakin hyvää, niin on se, että näkee erilaisia paikkoja. Ja tutustuu erilaisiin ihmisiin, mihin ei välttämättä olisi niin kuin muuten normaalissa elämässä mahdollisuutta. Kyllä. Ne on tosi kivoja juttuja ja on se niin kuin sellaisia ainutlaatuisia juttuja, että sitten kun keikka on mennyt hyvin ja yleisö on innoissaan ja tulee sitten pyytää nimmareita, niin kyllähän siitäkin tulee itselle semmoinen tosi hyvä tunne, että on saatu yleisö hurmattua. Ja joo, itsekin kanssa nostan tuon tosi ylös, että semmoinen niin kuin matkusteleminen on tosi mielenkiintoista. Itsekin kokee olevansa vähän semmoinen kulkuriluonne, että on siisti kiertää maita ja mantuja ja se on nähdä ihmisiä ja olla niiden kanssa tekemisissä. Ja se on tosi siistiä, mutta se vaatii omanlaisen ihmisen. Että joo, että se on semmoinen, joka tykkää olla liikkeellä ja nähdä maailmaa ja erilaisia paikkoja, niin semmoista varmaan vaatii ainakin. Hanks-hommahan on
suht kokonaisvaltainen asia elämässä ainakin mun mielestä, mutta siihen mahtuu sitten tietysti myös muuta elämää totta kai. Kyllä. Niin, mitä hommia sä teet sitten tämän Hanks-homman ohella, mitä muuta mahtuu, niin jos puhutaan vaikka töistä? Niin. No, töitä tulee ainakin tehtyä tuolla noita järjestysmiehen hommia, eli portsari hommia toisin sanoen. Niin. Ja siinäkin on semmoinen homma, että oikeastaan tuolla Malmilla tulee tehtyä, että jos haluaa tulla moikkaamaan, niin siellä ollaan Nikitan kanssa aika usein. Joo. Mäkin saatan olla asiakkaana välillä. Niin. Ehkä joskus tanssivassakin. Tälleen se vähän niin kuin menee, että vaikka Nikita ei näkisi keikoilla enää niin paljon, että mä näen sitä toisessa paikassa, että siellä työn puolella. Että. Mitäs ne portsarihommat on tuntunut? Kauan sä oot niitä tehnyt? No nyt on tullut parisen vuotta tehtyä. Että se ihan niin kuin, just varmaan niin kuin semmoista ihmisten kanssa keskustelua ja semmoista kommunikointia, että sehän siinä on semmoinen vahvana osa-alueena, pitää olla hyvä, että sä pärjäät niissä hommissa, että sun pitää ymmärtää ihmisiä. Kyllä, portsarihommassa yhdistyy mun mielestä Hanks-hommaa se semmoinen herrasmiesmeininki. Kyllä, että kyllä. Jos sen osaa, mikä kyllä opetetaan Hanks-hommassa aika hyvin, niin se toimii myös tuossa portsarimaailmassa ainakin mun mielestä tosi hyvin. No just näin. Sillä pärjää. Sä et ole semmoinen niin kuin, anteeksi kirosana, vittupää, vaan niin. Sä oot mukava äijä ovella, niin asiakkaan on kiva tulla ja heittää niin. Vähän läppää ja niin kuin semmoista asiakaspalvelutaidot kunnossa ja vilkettä niin. Silmäkulmassa. Niin. Joo, että se on vähän niin kuin näissä Hanks-hommissakin, että pitää olla semmoinen, että mukavaa, että tulee ihmisten kanssa toimia, että sulla on oikeasti niin kiva olla niiden ihmisten kanssa, että se vaan esitä, että jos sä oot semmoinen kiva ihminen, niin sulla on paljon hauskempaa. Mites sun perhe, siihen kuuluu avopuoliso? Kyllä. Ja teillä on lemmikkejä myös, eikö olekin pari koiraa? Joo, kaksi koiraa. Mitäs koirille kuuluu ja minkälaisia koiria teillä on? No hyvä kuuluu, että, että toinen vaan kasvaa ja toinen pysyy vähän pienempänä. Että tosiaan on yksi chihuahua ja sitten toinen on tämmöinen sekarotunen reskue. Hän on tullut vuosi sitten Venäjältä ja se on semmoinen niin kuin, että karvaton, että se on aika mielenkiintoisen näköinen, että ihmiset aina ihmettelee sitä ja haluaa ottaa kuvia ja miettiä, että mikä Tarusormusten herrasta hahmo tämä oikein on, onko tämä joku ihmissusi. Ne on mielenkiintoisia kyllä tapauksia, varsinkin tämä reskuekoira. Joo, koirien kanssa tulee varmasti paljon sitten kanssa touhuttua kaikkea, että se joo. Vie jonkin verran aikaa myös ja panostusta. Kyllä, että varsinkin nyt tämmöisen aikana, mikä tässä on ollut, niin on päässyt näkemään sellaisia paikkoja, niin kuin tuossa alussa mainitsinkin, että on tullut koirien kanssa käytyä katsoa erilaisia paikkoja ja siellä esimerkiksi Nuuksiossa ja tuommoisessa, niin siellä on kiva sitten välin vaellella niiden kanssa. Tykkääks koirat ottaa palloa kiinni tai keppiä tai tämmöistä? Että... Joo, niin paljon kuin jaksaisi vaan heitellä. Joo, se on hauskaa hommaa. Mites jos mietitään tätä Hanks-porukkaa, niin minkälainen porukka tämä sun mielestä on, Hanks-ryhmä? No, tämähän on niinku ihan semmoinen niinku perhe. Että parhaita ystäviä tässä ollaan keskenään ja sitten jos ei olla keikoilla ja tehdään jotain muuta, niin yleensä niin kuin vietetään yhdessä aikaa ja tämmöistä, että, niin kuin, että kaikista on tullut tosi läheisiä ystäviä toisilleen. Ja kuinka iso osa se on sua, tämä Hanks-homma, osaatko sanoa? Vaikea määritellä, mutta sanotaan, että tosi iso. Mä kans sanoisin, että se on todella iso, se on erittäin iso osa, että kyllä siihen, niin kuin, siihen kasvaa kiinni. Se, näin se menee. Ja se siitä tekeekin niin ainutlaatuista ja mahtavaa, että se ei niinku mun mielestä niinku tunnu duunilta, vaan niin. Se on just vaan, että lähdetään perheen kanssa tekemään hauskoja asioita. Niin, ja nähdään uusia paikkoja. Ja sit saa vähän palkkaakin ja näin. Niin. Se on ihan tosi kiva. On, että ei auta valittaa. Kyllä, että voit varmaan itsekin suositella. Joo, kyllä. Minä suosittelen kanssa erittäin vahvasti. Ehdottomasti. Jos joku on kiinnostunut, niin. Mitä sä sanoisit sellaiselle henkilölle, joka ei ole vaikka kertaakaan nähnyt Hanks-showta livenä, niin mitä sanoisit tämmöiselle henkilölle? No sanotaan tälleen, että ehdottomasti kannattaa tulla katsomaan. Että yleensä ihmisillä on kaiken suhteen on ennakkoluuloja. Että eihän semmoisia voi tehdä ennen kuin on nähnyt ja tietää, mistä puhuu. Että kyllä se kannattaa tulla katsoa niin monta kertaa kuullut jossain keikoilla, vaikka ollaan tuolla jossain Pohjanmaalla tai muualla, niin voisi olettaa, että miespuoliset ihmiset on vähän semmoisia, että Hanksit on esiintymässä, että eihän ketään kiinnosta katsoa. Hmm. Mutta aika usein on käynyt semmoista, niin kuin just viime aikoinakin, niin ollaan oltu jossain Pohjanmaalla keikalla, ja sitten niin miespuoliset henkilöt on ollut vaikka naisystävänsä mukana katsomassa keikkaa, niin ne on ollut ne ensimmäiset, jotka on tullut kehumaan sitä showta sen jälkeen, ja saaneet tosi makeeta, ja niin kuin, että teiltä huokui tommoinen niin hyvä yhteishenki, että tämähän oli niin hyvä homma, että niillä on ollut ihan erilaiset odotukset aina.
Että se on niin kuin tuntunut hyvältä, kun on kuullut tuommoista. Kyllä joo, semmoinen niin kuin yleisön voittaminen puolelle niin kuin sekä miehet että naiset, niin siitä tulee esiintyjälle mielettömän hyvä fiilis aina. Ja juurikin näin. Siitä on sitten niin kuin kiva lähteä kotiin ja miettiä, tai vitsi, että oli niin siistiä ja hyvä meininki ja kukaan ei ollut niin kuin huonolla tuulella. Että kaikilla oli kivaa. Niin. Siitä jää niin sika hyvä fiilis aina. Sitten jos mennään noihin keikkoihin vähän tarkemmin vielä, niin mua ainakin kiinnostaa ja varmasti kiinnostaa myös kaikkia kuuntelijoita, niin kerro Riku Salminen sun joku ikimuistoinen keikkamuisto. Mä olen nyt miettinyt, että niitä on paljon. Taas on ne vakio kysymys, että tää tulee aina kysyttyä jokaiselta vieraalta aina tässä. Että. No varmaan jos aletaan miettiä tämmöistä, niin, niin varmaan yksi ikimuistoisempi niin kuin keikkakokemuksia on se, kun oltiin tuolla Turki Alaniassa. Niin se oli tosiaan viikon reissu. Ja sitten meillä oli yksi vai kaksi keikkaa siellä. Niin oltiin siellä vähän niin kuin perheenä matkassa ja sitten syötiin hyvin ja tarvittiin vähän bilettääkin siellä. Ja sitten vedettiin keikat hyvin ja se oli tosi kiva niin kuin keikkapaikkakin vielä. Et se oli sen Alania niin kuin ykkösyökerhoja ja se oli semmoinen, niin kuin, että siellä oli pienissä akvaarioaltais ulkona, oli semmoisia pieniä haikaloja. Ja sitten oli, oli vähän tulitehosteita tehty sinne lavalle ja sitten se oli niinku semmoinen ulkoareena, vai miten sen voisi sanoa. Mutta se niinku keikkapaikkana oli tosi kiva. Oliko siellä paljon jengiä silloin katsomassa? Ja niinku minkä tyyppistä yleisöä? Oliko nuorta, vanhaa vai kaikkea siltä väliltä? Ja oliko eri kansalaisuuksia? Että Turkissahan on, niinku, oliko se Alaniassa justiin? Joo, se oli Alaniassa. Niin siellähän säkin käy paljon. Säkin käynyt siellä. Olen käynyt, joo. Yksi suosikkimestoista. niin Alaniassahan on niinku paljon just suomituristejakin, että pelkästään jo suomalaisista varmaan saa hyvän yleisön tuollaiselle keikalle. Mutta oliko siellä sitten ihan niinku muittenkin maan kansalaisuuksia edustettuna yleisössä? Jänne juttu tässä on se, että siellä ei edes ollut suomalaisia. Mä en edes muista, jos olisiko ollut yhtäkään. Okei. Okay. Että siellä oli tosi paljon niinku skandinaaveja. Niin kuin sanotaan, että täynnä oli koko paikka. Ja sitten just voisi ajatella tämmöistä, niin kuin ehkä jossain Turkissa, niin voisi olla vähän semmoista, että ne katsoisi vähän niin kuin pahemman sitä showta. Mutta kyllä se vetosi porukkaa. Kyllä ne tykkäsi siitä. Ja just niin kuin Skandinaavia, kun on joukossa ja tälleen, niin ne varmaan niin kuin voi tietääkin vähän, millaista sieltä on tulossa. Mutta sitten tämä oli kova, kun päästiin esiintyä just niin kuin sinne, ja sitten pääsi niin kuin ihan paikallisesti katsomaan sitä showta, niin Se oli kova juttu. Joo, kuulostaa kyllä hyvältä setiltä ja juhlimaankin pääsi, niin se on niin kuin lomaa ja duunia silleen hyvässä suhteessa viikon verran. Niin... Nimenomaan. Ai että. Mites pistää poikki tähän hetkes. No niin, nyt jatkuu. Niin, sitten seuraava kysymys, että tosiaan 10 vuotta olet ollut mukana ryhmässä, niin meinaatko vielä jatkaa toiset 10 vuotta, että onko mies hyytynyt jo vai mennäänkö ihan samalla drivilla tässä eteenpäin, että tullaan keikkaa tekemään ja ole hommassa vahvasti mukana? No kyllä tässä tullaan ihan niin kuin tekemään. Että samanlainen nuoruuden polte se on kuin lähtiessä ryhmään. Ja, että sillä innolla mennään ja keikkoja tullaan tekemään. Että polten lavalle on kova. Joo, kyllä se fiilis on aivan jäätävä, kun sinne lavalle astuu. Että ei, sitä jää aina kaipaamaan, että jos on pienikin tavallaan tauko, että ei ollut keikoilla, niin aina muistaa sen, kuinka niin kuin siistiä se on, niin sinne niin kuin haluaa takaisin. Just näin. Ja sitten just jos vaikka ei ole nähnyt ryhmän jäseniä, niin alkaa tulee vähän ikävä sitäkin, että ei, että ihan vaan, että pääsisi jätkien kanssa niin kuin rundaamaan, niin sitäkin alkaa ikävöimään jo sen esiintymisen lisäksi. Niin, että sanotaan nyt näin, että ainakin seuraavat 10 vuotta vielä heitetään. Että... Mites tänä vuonna, kun Hanksit juhlii 20-vuotisjuhlaa, niin mitä se sulle merkitsee? No kyllä se on niin kuin iso juttu siinä mielessä, kun omalla miettii tämmöistä asiaa, että oma äiti on käynyt silloin katsomassa Vantaan hotellilla. Sanotaanko joskus, varmaan just kun Hanksit on aloittanut, ja mä itse ollut siellä ihan pikkupoikana niin vielä, niin Hanksit on aloittanut, niin hän on käynyt silloin katsomaan Vantaan hotellin showta. Niin on se tosi kova juttu, että nyt on 20-vuotis showta juhlitaan, niin voi itse olla mukana siellä. On iso juttu. On kyllä, se on ylpeyden aihe, koska ei kovin moni produktio kestä näin pitkään. Et se on tosi merkittävä asia munkin mielestä ja uskon, että kaikki muutkin ryhmän jäsenet allekirjoittaa tämän saman asian. Mutta niin. Se on aina mukava siitä keskustella, vaikka se on aika ilmiselvää, että kyllähän tämä on kaikille iso juttu. Oh. Mites tälleen muuten yleisesti, niin
Olisiko sulla jotain terveisiä tai yleistä sanomaa, mitä haluaisit nyt välittää tässä maailmalle? Heittää jotain tsemppiä tai ihan vaikka terveisiä johonkin suuntaan? Että... Sanotaan vaikka näin, että nyt eletään vaan tämmöisiä aikoja, mutta hankset ei häviä minnekään. Että me ollaan täällä sitten, kun kaikki palautuu entiselleen ja päästään taas tekemään keikkoja. Se on juurikin näin. Tässä vaiheessa erittäin paljon kiitoksia, Riku, kun tulit paikalle. Kiitoksia ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moro. Standing